Sori. On mäkeä nähnytkään. Lyhyt, mutta terävä. Oli. Ui. Ylämäen jälkeen on alamäki. Lasketellaan taas. Ja jokaisen alamäen jälkeen on mitäs muutakaan kuin ylämäki. Joo, näin se on saatu retki käyntiin. Pysähdyttiin tähän 50 kilometrin kohdilla, niin ihan tässä tien kupeessa on tämmöinen tulipaikka. No tosissaan tulipaikka. Joo. Ei ole minkäänlaista puuhuoltoa eikä mitään, mutta sen verran oli teennäiset noin jakkarat tuossa noin, niin siirrettiin ne tähän maisemaan. Voi jokivartta vähän katella. Voi jokivartta katella, eikä sitten tommoista niinku pesukkoa tossa noin. Jep. Mukava tähän oli vähän evästä alkaa tekemään, koska meinas vähän nälkä alkaa suolemutkaa kurnassa. Oli joo. Jonkinlainen pätkä taas tultiinkin ilman Joo. muuta kuin mitä snacksia nyt tuossa matkan varrella syötiin, mutta mitään kunnon ruokaa ei tullut syöty. Kello on kuitenkin jo 2:30. Joo. Noin. Se olisi päivän eka 50 kilsaa takana. Jep. Kyllä mahtuu 50 kilometrinkin elämyksiä ja erilaista tienpintaa. On joo. Oli vähän kaikenlaista taas tänään. Joo. Aloitettiin semmoisella napakalla ylämäellä heti aamusta. Kyllä. Lämmöt päälle. Joo. Mutta eihän tää ole pelkästään niinku satulassa istumista ollut, että eihän me ehditty kuin joku 10 polkeen, niin sitten poikkeasi vähän niin kuin sitä pääreitiltä sitten semmoinen pien patikka, niin käytiin Korouomassa. Joo, tai ei ihan Korouomaahan ei menty, mutta siinä Korouoman reunalla eli Piippukallion laavulla käytiin. Yes. Mutta siitä aukesi kyllä aika mielettömät näkymät. Joo, siitä näkyy aika hyvin toi. Ei tietenkään koko Korouoma. Korouomahan on tosi pitkä. Niin se taitaa olla, kun eilen kun lähestyttiin viime yöllä eri paikkaa, niin siinä kumminkin sitten paikoin nähtiin vähän jostain niin kuin alkupäätä. Niin se on kyllä. Olisi niin kuin jotenkin tuolle etäältä katsottuna niin aika niin patikan arvoinen, että siellä kumminkin menee retkeilyreittiä siellä pohjalla vaikka kuinka paljon. Joo, menee, jos on vaan aikaa pyöräretken lomassa käydä siellä, että jättää pyörät siihen. Me nyt ei tänään käyty, mutta kannattaa siihenkin varata toki aikaa, että käydä siellä erikseen. Siellä kumminkin on tosi paljon niin kuin rakennettuja palveluita siellä. Jep. Luovan pohjalla on kotaa ja laavua ja tulipaikkaa. Ihan reippaasti, mitä sitä karttaa vähän ihmeteltiin siinä. Niin, kyllä riittää. Joo. Ilma tänään vähän viileämpi. Piti jo pitkää paitaa heittää päälle tossa ja vähän niin kuin 2 vaiheella, että pitäisikö niin kuin sortsi alle alkaa jo niin kuin vähän trikoota heittää, mutta enpä taida vielä. Sortsikelit jatkukoon. Mä olen ihan tyytyväinen pitkillä housuilla. Koko reissu. Joo. Ja näyttää nyt iltaa kohde, että toi taivas alkaa vähän rakoilemaankin tuossa noin, niin ei sitä tiedä, vaikka me vähän aurinkoonkin vielä osaksi saadaan. Nimenomaan. Joo, se ei olisi sanotaan haitaksi. Ei. Sen verran vähän jotenkin vilponen päivä ollut tänään. Joo. Ja tuullut.
Niin jo, joo. Niin kuin vastaan vielä kaiken lisäksi. Niin Jep. se on vähän tehnyt ajoittain pikkasen takkuseksi tuon oma etenemisen. Ja onhan noita ylämäkiä tullut, että siinä on muutama ollut ihan semmoinen Kyllä. tiukka nousu. Joo. Oli hienoa metsää. Oli, niin se Aarnimetsä. Aarnimetsä, Majava vaaran Aarnimetsä luki siinä kyltissä. Niin sen ohi siitä viiletettiin semmoista vanhaa niin kuin mökkitietä. Se Joo. oli hieno pätkä. Jaha. Vielähän tässä olisi tälle päivälle vähän taivalta edessä, niin mitäköhän tämä loppupäivä meille tarjoaa? Itse asiassa mennään tämän Vohojoen, mikä tässä meidän eessä on, niin sen yli mennään tuossa vähän ajan päästä. Siinä on ilmeisesti jonkunlainen koski, ainakin kartassa lukee koski, en muista nyt sen kosken nimeä, mutta katsotaan miltä se näyttää. Ja sen jälkeen me lähdetään sitten itään ja kohti Livojärveä. Meillä on sinne se tosiaan se 40 taisi olla tästä vielä matkaa ja sinne Kelliniemeen sitten Kellinniemeen mennään sitten yöksi. No niin, 40 kilometriä tätä päivää jäljellä ja Ville on ainakin hehkuttanut tulevaa yöpaikkaa, että saattaa olla vähän beachia tiedossa. Toivottavasti on rantakeli illalla, että mennään sinne. Ja aurinko ei olisi aivan vielä täysin laskenut. Tuossa vielä, kun leiristä lähdettiin, niin päästiin ennen siis sinne telttasaunaan, niin sitä pariskuntaa siinä käytiin kiittelemässä. Niin kyllä me vähän vitsillä niille heiteltiin, että jos ne sattuu sinne tulemaan, niin siinä 7-8 aikaa illalla olisi hyvä olla sauna lämpöisenä. Katsotaan. Se oli eilen niin kova. Se oli kyllä mahtavaa. Se olisi kyllä aivan järjetöntä, jos ne olisi oikeasti. Me nyt tultiin tänne. Aivan. Ja lupas tuoda oluetkin. Kyllä. Hei, me hypätään kohta Satulaan ja jatketaan sitten kammen pyörittämistä kohti tuleva yön leiripaikkaa. Joten pysyään takana. Se on. Niin lähellä, mutta niin kauan. Eikö se nyt on lähellä? Voin sanoa.
Ville, onko vielä pitkä matka? Semmonen poronkusen. No niin. Lyhyt semmonen. Vai että Posion Riviera? Ranskaren Posio. Joo. Posion Riviera. Ennätettiinpä niinku päivä taputella niinku satumaiseen maisemaan ja niinku hyvissä aikaa. Joo. Päästiin vielä tälleen, no kelihän taas oli meidän puolella tämän päivän, onneksi ei siis satanut. Ja sitten vielä aurinko ja sininen taivas tähän loppuiltaan ja kerettiin tähän niin kuin vielä ennen kuin aurinko laski, niin Joo. Tähän Kelliniemeen. Kyllä. Mitäs toi Tiuku repii viittavaille seiskaa ja ei toi tossa kyllä enää kauaa kun näkyvillä toi aurinko. Ei, joo, kyllä se aika nopeammin. Päivä on lyhentynyt. Aika monen päivä. No kyllä se 90 kilometriä tosi vaihtelevaa ja monipuolista gravel-reitistöä tuli nähtyä. Ajoittain rullas tosi hyvin. Ja sitten toi viimeinen kymppi oli kyllä sit aika takkunen. Oli just lanattu tie, niin se vähän imas sen pillarin renkaan niin kiinni. Joo, ja sitten se oli mieltä ylentävää, kun siinä oli se 5 metrin pätkä, kun näkyy, siellä olisi aivan täydellinen kova samppanjan paana alla, niin nyt siihen oli, se oli lanattu tai ajettu hiekkaa, mitä ikinä siinä nyt olikaan tehty justiin. Joo, kyllä. Se on semmoista, nyt ollaan täällä. Nyt ollaan täällä. Hieno päivä. Oli, joo. Mutta kyllä se niinku, tässä ollaan liki 1,5 viikkoa tehty matkaa. Istuttu satulassa päivä toisensa perään ja kilometrejä on kertynyt jo varmaan se 500 about. Ja niin, kyllä se alkaa lonkan päässä tuntumaan. Kyllä se alkaa. Ja välillä vähän vaikea itsensä tuosta satulasta löytää hyvästä asennosta. Että kyllä. on tässä ollut niinku ihan tekemisen meininki. Mutta kiitos taas loistavasta päivästä. Jes, kiitos. Ihan niin kuin elämys isolla eellä. Jep. Et nyt se aurinko tuli taas pidemmästä. Ja mikä tämä päivä on oikeasti lopettaa niin kuin tämän Jep. Tämmöisiin maisemiin. Joo, ei, tää on hieno. Ja käytiin me uimassakin. Säkin kävi, uskaltaudut kastautua. Mä lupasin, että tänne kun tullaan, niin mä käyn uimassa. Vaikka mä kylmää vettä vähän vihaankin. Niin. No, niin mäkin vihaan. Mä kävin pesulla uimassa tuossa noin, mutta hitto, että olikin kylmää. Mä oon tällä reissulla käynyt niin kuin monta kertaa uimassa, vaikka minkälaisissa niin kuin puroissa ja joissa, niin mä luulen, että olisi niin kuin lämpöisempää. Niin, joo. Mutta ei. Jotenkin tuntuu, että päinvastoin, että nyt oli niin kuin raikasta. Joo. Joo, se oli kyllä ihan semmoinen virkistävä kokemus, sanotaanko näin. On kyllä ainutlaatuisen näköinen paikka. Tätä me jäädään tähän ihmettelemään ja ihastelemaan, katsomaan auringonlaskua ja sen jälkeen tuossa meidän selän takana on toi laavu, niin käydään vähän tulia tekemään ja iltapalaa vielä laittamaan. Jep. Retki alkaa vedellä viimeisiä. Joo, ei tässä ole enää, kun huomenna on 50, olisiko sitten meillä matkaa taitettavana. Että
palataan sinne, mistä lähdettiin, eli Pentikin pihaan sitten huomenna. Joo. Joskus iltapäivästä. Joo. Siinä menee se aika, mikä menee. Semmoinen etenemisvauhti meillä on ollut, kun toki tämä oma kuvaushässäkkä ottaa nyt oma aikansa aina, kun kameroita asettelee. Mutta ehkä niin kuin 10 kilometriä tunnissa on niin kuin semmoinen, mitä me ollaan tässä matkaa tehty. Kyllä. Mukava lepposta, ettei ole kuitenkaan niin kuin liian urheilumielessä lähdetty suorittamaan tätä reittiä, vaan että semmoinen retkeillen. Kyllä. Välillä vähän jopa nauttiinkin, tai hyvin usein nauttien. No kyllä mä oon nauttinut ihan joka polkaisusta. Vaikka se niin kun, vaikka se poljin on joskus raskas, niin silti se niin kun seuraava on sitten niin kun köykäisempi, niin sitä ei voi niin kun sanoa, että eikö siitä raskaastakaan polkaisusta nauttisi. Joo, kyllä. Mulla on joskus ollut, tai oikeastaan aina, kun mä oon jonkunkaan retkellä, niin on tullut vähän tiedusteltua retkikaverilta, että mitä luonto kellekin merkitsee. Niin Ville, mitä luonto merkitsee sulle? Luonto merkitsee mulle rauhoittumista ja sit se on paikka, missä pääsen harrastamaan esimerkiksi pyöräilyä, juoksemista, että ei mua niinku kiinnostaa juosta tuolla kaupungin kaduilla ja muilla, että luonto on se, mihin menee mieluummin sitten juoksee poluille ja pururadalle mihin tahansa, mutta kuitenkin, että on sitä luontoa siinä ympärillä. Joo. Varmaan se niin kuin nimenomaan se, että siellä pääsee rauhoittumaan. Joo. Ja sitten niin kuin, että pääsee seuraamaan sitä luontoa, miten vuodenajat vaihtuu. Tälle junan tuomana, kun on muuttanut Lappiin, niin onhan se niin kuin hienoa, kun on vuoden ajat on niin kuin jokainen on selkeä omansa. Niin sen seuraaminen kotiikkunasta tai sitten ihan tuolla luonnossa kävellen, hiihtäen, millä ikinä liikkuenkaan, niin sitä sen seuraaminen. Se on niinku mahtavaa. Joo. Se on inspiroivaa. Joo. Niin sitä niinku itselle, että bikepackin touhuhan on niinku retkeilyä. Et yrittää unohtaa sen kiireen ja ei ole 1 tai 2 kertaa, kun mä oon sanonut, että mihinkäs tässä on kiire, ei minnekään. Niin pyöräily on niinku sopivan hidas, mutta sitten niinku tarpeeksi nopea, että pystyy niinku etenemään suhteellisen pitkiäkin matkoja vuorokaudessa. Kyllä. Mutta sä ehdit siinä niinku havaitsemaan aivan kaiken. Kyllä. Toki et niin paljon kuin kävellen, mutta siinä on sitten taas se ristiriita siihen nopeuteen. Että jos sä lähtisit 300 kilometriä kävelemään, niin siinä menisi vähän kauemmin kuin sen pyörällä tekee. Kyllä. Niin pyöräily on semmoinen 4D-kokemus. Niin. Näe, koe, tunne luonto. Kyllä. Joo. Just näin. Ja toi on kyllä just näin, totta mitä sanoit, että pyöräily on siitä hyvä liikkumavälinekin, että siinä pystyy havainnoimaan niin paljon enemmän. Haistaa, maistaa ja näin. Kyllä. Ja sitten kuitenkin taittaa sitä matkaa ihan eri lailla kuin ei siis vaeltamisessa samoille tuolla metsässä kävellen, ei siinäkään mitään vikaa ole. Ei tietenkään. Itse tein sitä ihan samaa. Kyllä. Mäkin tykkään siellä samoilla. Mutta just, että matka taittuu näppärämmin, nopeammin. Mutta joo. Luonto merkitsee vähän kaikille niin kuin omaansa, mutta kaikille se merkitsee jotain ihan varmasti. Ehkä se täällä pohjoisissa korostuu jotenkin vaan valtavasti se, että kuinka puhdas tämä luonto täällä on ja semmoinen niin kuin korvaamaton. Että puroja menee tuolla, sä nappaat vettä ihan mistä vaan ja ei muuta kuin ääntä kohden ja kirkkaita vesiä, puhdasta luontoa. Niin tämähän on ihan niin kuin ainutlaatuista. Niin on, jep. Ei ole ihan joka puolella maailmaa tämmöistä. Ei ole, että
paljon hienoja luontokohteita, mutta sitten on esimerkiksi, että uskaltaako vesiä just vaikka juoda. Sitten niin täällä se on aika itsestäänselvyys sinällään. Että tätä meidän luonnosta löytyvää vettä voi juoda. Jotta nyt me lopetetaan nämä löpinät tällä erää tähän ja tuijotetaan niin, että silmiä vähän häikäisee. Ja sanotaan teille hyvää yötä ja palataan huomenna. Pysyhän siis tarakalla. Hyvää yötä. Moro. Ja tää hiljaisuus, mikä on osa sitä luontoa, niin on kans täällä niin intensiivistä, että se on vähän niin kuin häkellyttävää. Vaikka sä oot näin isossa ja avarassa paikassa, niin on hiljaista. Jep. Siinä oli hyvää. Aivan hyvä vaatimus, koska oli, että se vuokrakämpälle saa ajaa auto tai jonnekin.